kuumaa oli yksi viime kesän ilmiöistä, kun taas kylmää on ollut tämän vuoden yksin sääilmiöistä. Onnea vaan pörssisähkön asiakkaat, jotka voivat katsoa tämän lähetyksen sitten keveämmällä Yle Areenasta. Mutta ilmiöistä puheen ollen onhan niitä riittänyt myös urheilukentillä. Etenkin jalkapallokatsomoissa on tainnut olla säpinää. Turvallinen olo, vähän niin kuin olisi kesäisellä Olympiastadionilla katsomassa futista. Tosiaan täällä on Suomen maajoukkueen kannattajia, täällä on FC Killan ryhmää, katsomo täynnä. Just näin. Hei, Piritta Kurung, SMJK on puheenjohtaja. Te olette luonut vähän niin kuin maajoukkueen ympärille semmoinen seurajoukkueesta tutun kannattajakulttuuri. Miten se on tehty? No, se on tehty sillä tavalla, että kun samanhenkisiä ihmisiä on joukko, jolla on usko yhteisiin unelmiin ja rakkaus samaan lajiin, ja jotka on valmiita tekemään järjettömän määrän talkootyötä. Sillä tavalla. Se on hienoa, että talkoohenkeä löytyy vielä suomalaisesta urheilusta. Ne kesäkuun ottelut Olympiastadionilla, ääntä riitti, melua riitti. Minkälainen on suomalainen kannattaja? No, jos kysytään miltä tahansa eurooppalaiselta maajoukkueelta tai kannattajaryhmältä, niin ainakin äänekkäitä. Ja sen lisäksi hyvin tunteellisia ja uskollisia. Tappioidenkin jälkeen palataan aina katsomoihin ja ollaan aina pelaajien takana. Kuulostaa hienolta. Jason. Are you listening? Damn.